Rokote on aivan tietyn tyyppinen, tietyllä tavalla vaikuttava ikään kuin lääke, mutta rokote valmistaa elimistöä kohtaamaan myöhemmin tiettyä taudin aiheuttajaa, tiettyä virusta tai bakteeria. Ja siten, että elimistöllä on valmiiksi vastustuskyky tätä taudin aiheuttajaa vastaan ja todennäköisyys saada varsinainen tartuntatauti vähenisi. Se on niin kuin tämä rokotteiden yhteinen vaikutusmekanismi ja sillä tavalla ne vaikuttaa niin kuin ennaltaehkäisevästi.